onko jano? No onhan teillä vettä kotona. Nyt muutetaan vesipirtuotusjuomaksi. Poreilevaa pöytävettä. Kovaa. Appelsiini. Päärynä. 15 eri makua. Kuplivia juomia. Sodastream muuttaa veden virvoitusjuomaksi. Ajattele, mitä Sodastream säästää. Ei enää tyhjiä pulloja, ei pullojen palautusta, ei painavia koreja. Vain litra makuainetta ja sinulla on korillinen poreilevaa hyvää limunaadia. Raikasta terveellistä soodavettä valmistat helposti ja edullisesti. Vain vettä koneeseen, hapotus ja poreileva juoma on valmista. Vain 15 penniä lasi. Hiilihappopullo, joka riittää 100 pullolliseen, seuraa mukana. Kun kaasupullo loppuu, vaihdat sen yksinkertaisesti uuteen. Sodastream, kotona, mökillä ja missä vaan. Playing video games at home is nothing compared with living them, especially when you're up against the ultimate in evil, Mother Brain. Welcome to Video Land. Mega High! Wake up, Kid Icarus! Welcome to Castlevania! Yahoo! Yahoo! It's Congo Land! Mother Brain will get you, little princess! Princess, the palace is under siege! Behold, the ultimate warp zone! Kevin, I thought I told you to clean up your room. Whoa! Captain N, the Game Master. Hi kids, this is John Candy. Get set for thrills, spills, and things that go burp or bump in the night. All coming up next on Camp Candy. Bee bites, the bee bites, the bark of the tree bites, the quietness of darkness, the stories told by firelight, the long nights, the food fights, a summer made of memories at camp. Candy, the moonlight, the sunshine, the rainy days and wet nights at Camp Candy. Good morning, happy campers everywhere. He's back. All you have.
had to do was ask. Super Mario Brothers 3 from Nintendo. Now you're playing with power. Hei, Barbie Benetton! Barbie Benetton! Sua lapset rakastaa sun tyyliäsi ja värejäsi. Paras ystäväi on Barbie Benetton. Monta ystäväs kutsut leikkimään kanssasi sun. Ken rakastetun. Upea Barbie! Barbie nyt Benetton väreissä! On Valtteri kissa, kissa erikoislaatuinen. On sankari rohkea ja sitä rakastan. Kun mä näen ystävän, mä auttaa aina haluan. Kuvittelen, ja hetkessä mä miksi vain muuttua voin. Mä sankarikissa oon. Valtterikissan salattu elämä. Hän on Valtteri, vahva, rohkee, kilttikin. Rosvot kiinni jäävät, hän aina onnistuu. Ei häntä voi pysäyttää, ei rosvot mitään voi. Mä kohta sankarikissa oon ja ongelmat selvii. Oi Valtteri, mitä me oikein tekisimme ilman sinua? Haluatteko kuulla vielä yhden? Kyllä! Yksi arvoitus vielä, Valtteri. Minä arvoin tällä kertaa. Kumpi painaa enemmän? Tonni höyheniä vai tonni rautaa? Sehän on selvä, että kumpikin painaa saman verran. Tuo Varpunen on hirveän fiksu. Minä olen undulaatti. Minä en kyllä tajua, miksi nimesi on Varpunen, jos kerran olet undulaatti. Miksi ei? Tässä lähellä asuu yksi mies, jonka nimi on Naakka. Nyt meni yli ymmärryksen. Minulla on sinulle tosi hyvä arvoitus. Kuinka kauas koira voi juosta metsään? Mihin metsään? Mihin metsään tahansa. Ei sillä ole väliä. On sillä, jos sattuu olemaan puu. Älä pelaa aikaa, Valtteri. Vastaa nyt, kuinka kauas koira voi juosta metsään? En tiedä sitä, mutta tiedän, kuinka nopeasti kissa voi häipyä pihalta. Minä nappaan sinut senkin karvakasa. Valtteri Parka! Valtteri! Yrittää tosi koiran elämä ollakseen kissa. Minä jaksan kyllä odottaa tässä yhtä kauan kuin sinäkin. Vai minua! Kauhea! Tuo hirveä taisto ei jätä Valtteri Parkaani rauhaan! Minulla on idea! Pidättelen taistoa niin, että Valtteri pääsee livahtamaan pakoon! Hyvä idea, Varpunen. Mutta kuinka me sen teemme? Minä huolehdin siitä, Liisa. Hei, taisto! Haluatko kuulla tosi hyvän arvoituksen? Mikä on mustavalkoinen ja punainen? En tiedä, mutta sen tiedän, mikä on valkoruskea ja varsinainen pelkuri. Se on Valtteri kissa. Tule alas sieltä. Älä anna tuon ison kirppukasan puhua sinulle tuolla tavalla, Valtteri. Minua ei kutsuta kirppukasaksi. No, haisto ei selviäisi tästä, jos olisin lepakkokissa. Jep. Hei arvuttelija, miksi me teemme murron tähän pyyhekumitehtaaseen? Niin ja kaikkiin niin muihinkin pyyhekumitehtaisiin. Mitä me oikein teemme? Tuhansilla lyykynillä. Vastaan kysymyksiin yhdellä kuuluisista arvoituksistani. Mikä kuvaa parhaiten ovea, joka on suljettu? Ovi, joka on suljettu. Minä tiedän. Läpi, joka on kiinni. Aivan. Pitäkää leipän läpäne kiinni ja irrottakaa niitä pyyhekumipäitä kynistä. Taas pyyhekumivarkaus. Poliisipäällikkö ymmällään. Toimittajat eivät tiedä, mistä on kyse. Suoraan sanoen, en kyllä tiedä itsekään.
onko sinulla ideoita? Unelma. Soka, anteeksi. Liisa, uskollinen sihteerini. Kerrottua. Kerrottua. Miksi toistat kaiken, mitä sanon? En minä tiedä. Kerro sinä. Kaupungin kaikki sanakirjat on varastettu. Ensin pyyhekumit, nyt sanakirjat. Miksi ihmeessä joku varastaisi sellaisia tavaroita? Suoraan sanoen olen ymmälläni. Niin minäkin. Pelkäänpä, että on vain yksi asia, jonka voimme tehdä. On vain yksi asia, jonka voimme tehdä. Mikä se on? Mikä on mikään mitä? Mitä me voimme tehdä? Mikä suhteen? Varkauksen suhteen. Voisimme soittaa lepakkokissalle. Lepakkokissalle. Keskus, haluaisin soittaa lepakkokissalle suojatulla punaisella linjalla. Sanatehtävä on tosi hankala pala, niin kuin nyt tuokin. Leijojen materiaali. Leijojen materiaali? Sehän on helppoa. Kärpäspaperi. Olet uskomaton! Lepakkokissa täällä. Olette taas ymmällänne, poliisipäällikkö. Varpunen ja minä tulemme heti. Nopeasti, Varpunen! Kissa luolaa. Aktivoi kissa ovi. Pyhät autotallin ovet! Tuo ovi totisesti kaipaa vielä parantelua. Siihen ei ole nyt aikaa, Varpunen. Minulla on sellainen tunne, että arvuuttaja on taas vauhdissa, pojat. Näin on. Mistä pystyt päättelemään sen? Sitä voisi kutsua sankarin paistoksi. Au! Vain yksi rikollinen voi olla näiden pyyhekumia sankarikirjavarkauksien takana. Arvuuttaja. Hämmästyttävä lepakkokissa. Joo, hämmästyttävä! Mutta miksi pyyhekumit ja sanakirjat? Päivän selvää. Ota tämä kynä, jossa ei ole kumia, ja kirjoita sana Mississippi. Mississippi? Onko siinä yksi vai kaksi S? Täytyy varmaan katsoa sanakirjasta. Mistä sanakirjasta? Pyhät yhdysviivat. Sitähän siis ajaa takaa. Tarkalleen. Ilman sanakirjoja ihmiset tekevät tuhansittain kirjoitusvirheitä. Ja ilman pyyhekumia niitä ei voi korjata. Sait sen! Selville lepakkokisa! Arvuttaja senkin vihulainen, mitä olet tehnyt kummeille ja sanakirjoille. Jos haluat takaisin, koko kaupunki saa luvan maksaa rutkasti. Ellei mitään. Älä selvitä seuraavaa arvoitusta. Mikä mene? Menee ylös, mutta ei koskaan alas. Haha. Arvaapa sitä. Mietitäänpä. Mikä menee ylös, mutta ei koskaan alas? Minä keksin yksisuuntainen hissi. On vain yksi asia, joka menee ylös eikä koskaan tule alas. Savi. Eikä savu ilman... Tuulta. Oikein. Ja mikä savua on joskus? Rengas. Oikein, oikein, oikein. Ja mitä ne tekevät? Menevät ympäri.
Aivan, olen päätellyt, että avaruutta on jossain ympärillämme. Tässä jossain, katsokaapas. Hämmästyttävä. Mikä salaisuutesi? Kaikki johtuu siitä, että pesen aina korvantaukseni ja pidän ruokakuppeni puhtaana. Wow! Meillä ei ole hetkeäkään hukattavaa kissatangolle. Täällä sitä ollaan, Varpunen. Älä kysy, kuinka tiesin, Ellen sitten ole arvannut väärin. Arvuuttajia löytyy tuosta mukamas hylätystä talosta. Pyhät pilvenpiirteet! Nopeasti kissa köysiin! Yes. Hitsi lepakokissa! Miksen oikeastaan voisi lentää tuonne ylös? Minähän olen lintu! Kukaan ei pääse sanomaan, että lepakokissa ja Varpunen menevät yli sieltä, mistä aita on matalin. Miten minä en koskaan tullut ajatelleksi tuota? Koska ne hommat kuuluvat sankarille. Mukavaa on, että piiparit kylään lepakutissa. Säästä toisen luokan vitsisi. Hyvä on, mutta mietipä vastaus tähän arvoitukseen. Mitä lehdet tekevät kesän jälkeen? Mutta ennen talvea lasten leikkiä vastaus on putoavat. Aivan jo, te tulette tekemään juuri saman. Hyvästi, lälälälälälä. Kissavarjo nopeasti! Mitä? Ei, täällä ole mitään varjoja. Olemme näin korkealla. Pyhät lentokonehallit, ratkaiseva virhe oli lähellä. Ei mitään, Varpunen, ei mitään. Ja ainakin sinä yritit. Vau. Wow. Hulkaapas joskus yläkertaan kyläni. Arvuuttaja pääsee karkuun. Aktivoi nopeasti kissakenkäsi. Mitkä? Kissakenkäsi! Emme kai nyt lenkille mene. Hei, mihin ne menivät? Kappas, arvuuttaja joutuukin itse arvuuttelemaan. Juosta, nopeasti pois piiloon pakoon. Pyhät pakomatkat helivistävät. Muista aina, Varpunen, että punaista valoa päin ei ole käveleminen. Miten saatan unohtaa sen? Jokainen tekee virheitä, tietenkin minua lukuun ottamatta. Pyyhekumipula levittää tuhoa. Kirjoitusvirheiden aalto koettelee kaupunkia. Arvuuttaja riehuu. Hätätilanteelle on tehtävä jotain, lepakkokissa. Joo, hätätilanteelle. Tuhansia kirjoitusvirheitä. Tehdään joka hetki. Joo, joka hetki. Eikö ole pyyhekumia, joilla korjata virheet? Joo, virheet. Tekisipä mieleni pyyhkeä sinut pois! Meidän on selvitettävä, mihin arvuuttaja on piilottanut kaikki pyyhekumit ja sanakirjat. Tällä hetkellä meillä ei ole yhtään johtolankaa. Noniin, nyt saimme johtolangan. Pyhät tulikivet! Se on arvuuttajalta. Kyllä, se näin vaan on. Mistä tiedot? Superkatseeni paljastaa sen. Eipä yhtään vaikeata. Odota! Lapun takana lukee jotain muutakin. Uusi arvoitus. Minkä voi viedä veden luo, mutta ei voi pakottaa juomaan. Vastaus on hevonen. Siitä tiedämme, minne arvuuttaja on piilottanut pyyhekumit. Miettikää. Missä on hevosia? Minä tiedän, hei, eläinlääkäriltä. Melkein oikein. Melkein oikein.
Hevosia löytyy kilparadalta. Entäs miten se liittyy arvuuttajaan? Hevoset joudutaan pyyhkimään juoksun jälkeen. Au, au. Aikaa ei ole hukattavana. Kissakopteriin! Anteeksi, lepakkokissa! Muista, että turvallisuus antaa sinulle etulyöntiaseman niitä vastaan, jotka eivät siitä välitä. Mistä sinä aina keksit noin hyvät selitykset? En edes selittää nyt. Meidän on kiirehdittävä kilparadalle. Miten pääsimme tänne niin nopeasti? Käytimme koko ajan ohituskaistaa. Wow! Pyhät hevonhännät! Mikä tuo oli? Juuri mitä epäilinkin. Näin se vaan on. Hevoset nukkuvat kutsuvieras katsomossa. Miksi? Seuraa minua, niin näytän. Wow, pyhät kaunokirjoitusvihot! Pyyhekumeja! Aivan! Arvuuttaja on piilottanut ne talleihin. Ja hevosparoilla pyyhkii sen takia tosi huonosti! Olen varma myös, että sanakirjat on piilotettu näihin talleihin. Anna, kun minä koitan arvata! Koska hevoset ovat lauma-eläimiä siinä, missä kirjaimetkin. Oh, siinä konna, joka hoiti tälle päivälle ohjelmaa. Oh, onnistuit taas ratkaisemaan arvoitukseni. Niin. Ratkaisepas tämä arvoitus. Sinun lävitsesi on niin helppo nähdä lepakkokissa. Menit suoraan pikku ansaani. Kaikki pyyhekumit ja sanakirjat ovat tässä autossa. Ja kaupunki maksaa meille hyvin niistä. Sinä voit olla ylpeä meistä, kuule. Tyhmeryys. Miten ihmeessä me tästä pinteestä selviämme? Yksikään pesäpalloottelu ei ole loppu ennen viimeistä vuoroa, vaikka yleisö viheltäisi kuinka. Pyhät huuliharput, minä keksin! Tihellys! Ja nyt arvuuttajan perään. Miten me sen teemme? Olet kuullut sanonnan, taistele tulta vastaan tulella. Pyhät lämpöaallot! Aiotko sytyttää tulipaloa? Kyllä vain, mutta en aivan tavallista tulipaloa. Arvuuttaja saa kohta kokea hengitystä. Se lepakko kissasta. Hän kohtasi voittajansa. En oikein tiedä. Katso. Hei arvuuttaja, luulet olevasi fiksukin, mutta alat jo olla vanha. Minä keksin paremmat arvoitukset milloin vain, lepakkokissa. Vai luule, lepakkissa, keskivään keksivänsä paremmat arvoitukset. Minä lopetan hommat, jos niin on. Anna kunniasanasi. Aika näyttää taitosi. Osoita, että keksit paremman arvoituksen. Saan sinut sanomaan sanan musta. Jos saat minut sanomaan minkä sanan tahansa, niin luovun rikollisesta uurastani. Hyvä on! Saan sinut sanomaan sanan musta. Mitkä värit on lipussa? Punainen, valkoinen ja sininen. Minähän sanoin, että saisin sinut sanomaan sininen. Etkö? Minun piti sanoa musta. Jaa!
Ja juuri sanoit sen. Typerys. Kuten tiedät, sanon kaikenlaista ja suurin osa siitä on puppua. Niin kuin lupaukseni lopettaa rikos. Kumma, ettei lepastu kiinni jokista hanskoja naulaan. Kyllä sen pitäisi lopettaa ton typerän touhunsa. Arvuttajalla on kyllä vastaus joka lähtöön. Yhteen kysymykseen hän ei voi vastata. Mikä se on? Kuinka lepakkokissan voi voittaa? Hei arvuttaja, viimeinen kurvi oli aika vauhdikas. Iho umpea! Saavutamme heitä! Käytetäänpä oikotietä. Karistamme heidät kannoiltamme. Mitä kyltissä luki? Pakoreitti rosvojen käyttämille autoille. Ei kai se arvuttajan tetsi. Älä ole siitä niin varma. Laskeudumme. Wow, nyt täytyy vain ilmoittaa poliisipäällikölle, että tulevat hakemaan arvuuttajan koplinen. Vau! Wow, sinä se ajattele kaikkia lepakokissa. Lepakokissa pyyhki arvuuttajan koplan olemattomiin. Kaupunki on pelastettu. Vain sinä olisit keksinyt käyttää luola ansana. Ei se ollut niin kummallista. Mutta minulla on teille arvoitus. Mistä voi löytää luolia? Vuoren kyljestä. Oikein, ja millainen vuori silloin on? Tyhjää täynnä. Oikein, aivan niin kuin arvuuttajankin. Varo itseäsi, arvuuttaja. Arvuuttaja. Mikä tuota kissan typerystä nyt vaivaa? Nyt saat opetuksen senkin, tyhmä karvakasa. Valtteri Parka on taas ton hirveän taiston kynsissä. Nyt täytyy keksiä jotakin nopeasti. Tällä kertaa et pääse pakoon. Et varmasti. Nyt keksin. Hei, Valtteri! Oliko asia? Ulos sieltä! Valtteri Raukka! Älä hermoile, Liisa! Valtteri osaa kaikki kikat! Taisto, hei! Tule lähemmäksi, niin kerron, kuinka pääset tänne sisälle. Selvä! Kuinka sinne pääsee? Mitä Valtteri kertoo? En tiedä, mutta hyvin tuntuu uppoavan. Selväksi tuli. Eli se riittää vai? Se toimii. Mikä? Suunnitelmani. Kerroin Taistolle arvoituksen siitä, kuinka päästä autotallin. Sanoin, että pitää juosta tallin ympäri, kunnes on kokonaan sisälle. Valtteri, en